19. Tota, noin niin, maaliskuuta 2011, ja tää on nyt meidän elokuvan The Revenge of the Earthquake, ensimmäinen kuvauspäivä. Että tosiaan ollaan täällä Jämsän koskella ja menossa tota, noin niin, kuvaamaan ensimmäistä kohtausta, Alaska-kohtausta tuolla. Meillä pitäisi olla semmoinen miesten kuljetusajoneuvo tota, noin niin, odottamassa, ja muut porukka odottaa tuossa sellillä, että käsittääkseni kenelläkään ei olekaan. Ja se nyt on jotain isoa tekee. Niin. Se povaa hyvä, povaa hyvä. Motherfucker. Motherfuckers. Eikö sulla auto ole? Ei oo täällä, se on Tampereella. Mekin lampakulla. Näin iso. Niin pois. Ei hyvin me mahduta. Kaikki ylimääräiset henkilöt. Joo. Onks tänään mitään ryyppitouhuja? Tää oli hyvä, kun tultiin. Ai ryyppitouhuja? Nytkö heti ollaan puhunut? Tässä kello on 9:30 aamu. Ei sitä tiiä. Poliittisesti vaikka. Ai se on jo niin paljon juu. Se on oikein Sam Smoker. Se on kirjaimet. Tää ei oo Sam Smoker. Jumalaari. Päivä 2011, niin ollaan täällä Jack the Roosterin terassilla, ja justiin saatiin noin Tampereen keskustan nää maanjäristys nää kuvat tota näin urkkiin. Aina siinä niinku toivoo ja näkyy kuoleva ja sit samalla sulla on hyvä onnettaja. Sit se tuli poliisi ja ambulanssi keskellä. Mitä helvettiä täällä on? Niin hyvin. Ei siinä siis niinku jengi oli saatana innoissaan. Hienoa pääsee juokseen maanjäristyksen korkuun. Sit kun me lakataan tekemästä elokuvia, niin voitais perustaa joku remppafirma. Eihän se nyt suora on. Ei se heitä kuin puolella sen. No hei, tää on Gamlastaan koko. Gamlastaan. Niin. Ne ei tiedä mitä hevon vittua missään. Ei saa tänään vanhoa tulla sellaiset homot. Niin, ne on vaan homoja, jos saa tänään rakentaa. Se oli hirron niin. Okei, eli se on aika kestävää kamaa. Se on yllättävän kestävä. Näytäs nyt siitä semmonen esimerkki. Mitenkä tää homma hoidetaan meille? Siis se tehdään niin, että meillä on täällä nyt saneerauslaaski seinässä. Ja sehän vedettiin tapetin päälle. Se vedetään tapetin päälle, kato se tapetti, jos siinä tulee kosteusta, mikä pääsee. Koska mehän lähdettiin nyt siihen tämmöseen vähän nykyaikaisempaan ratkaisuun, että meillä ei tule tuota saumausta niin kuin ollenkaan. Eli näitä laattoja ei saumata. Niin silloin se kannattaa ehdottomasti vetää tapetin päälle. Me lyödään saneerauslaasti kummallekin puolelle, sekä laattaan että seinä, jonka jälkeen. Ja siis se on tärkeää, että kun meille tulee kuitenkin tämä ilmarako, niin se laasti vedetään silti loppuun saakka, koska se on tärkeää. Ai se on tärkeää? Se on tärkeää ja se tulee silloin näin. Vittu, toi jätkä on hyvä tossa. Ja. On se. Se painetaan tuohon kunnolla kiinni, on siinä. Se on vähän sauma pois puhalta. Siinä on vähän semmonen tekemisen meininki. Ei tapahdu mitään. Se ei näytä spektaakkelimaisen hienolta. Joo, se irtoo vaan, anna olla. Nyt irtos kaikki muukin.
Joo, ei sinne, siis ei sitä mitään hyötyä. Ne tippuu vaan irti. Tämä meidän maskeerauskerho me tulee aina harjoittelemaan maaseudulle täällä autotalleihin maskeerausta. Ja ne polttaa röökiä ja hieroo toisiinsa väreihin. Toista päivä, 11. Joo, yhteissä. Meillä on ihan baari takkupelu kohtaus. Kyllä. Mites teidän eilinen kuva? Joo, ihan hyvä. Kuvattiin semmoista homoilua tässä. Eli mä ja toinen ohjaaja Tommi Salma. Oltiin homo. Ihan tästä vaan. Joo, se niinku tulee meille. Tällä on vielä aika hyvä. Onko Marko valmis pizzamiehen re-entranse? Kyllä. Mä oon odottanut tätä aika kauan ja mä koko eilisen illan jätin juomatta ja muutama treenasin vaan mun repliikkejä. Niin sen verran kuitenkin runsaasti, että mä halusin, että tää menee niinku ihan kerralla noppiin. Mä oon niinku tosi innoissani tästä paluusta Valkokankaalle juurikin tässä roolijahossa. Tuonne karavihuoneeseen oma aika varattu sillä lailla, mä menen meditoimaan sinne ja pääsen niin kuin löydän tämän syvimmän olemuksen. Ja, että tilasin jo 200 metriä punaista messumattoa ihan ensi iltaa vain. Hieno homma. Ja pääsee siitä sitten kierimään sitä pitkin. Voisin ikuun fatta my computer, fucking fuck. Siis sehän on aina helvetin hyvä, että kun päättää, että kuvaussuunta on toi, että me kuvataan... Siellä pitun iso peili. Mun viina on hyvää. On se kyllä jees. Se vaan tippu, kun joo, mä oon itse asiassa lopettanut alkoholin käytön. Kuten huomaat nytkin, niin mä en oo yhtään krapulassa. Joo. Tämä, se kyllä paistaa. Joo, pelkästään kahvia on juonut tässä. Ja tänäänkin tosiaan niin ihan alkoholitonta olutta, jos satut tuopi mulla näkemään tänne erikoisuutena tuotu mua varten. Alkoholitonta olutta Chengduusta Kiinasta ja niin sitä voisi tässä Heteroitahan täällä on hirveästi paljon vähemmän kuin aikaisemmin tässä kuvauksessa. Niin, no mitä me kaksi nyt? Onko sä muita nähnyt? En ole kyllä nähnyt. Niin. Sinänsä huolestuttavaa, mutta ollaan me heteroita sitten sen. Ollaan, kyllä se paistaa joo. Meistä läpi. Homo. Kolme homoa meni tupakille juuri. Joo. Ihan vähän oikein. Homo kamera. Päättä.
Kävi skannerille nyt köpelösti. Köpsäkästi. Mutta toisin kuin ajattelette, niin se ei ollut vahinko. Ei. No, no, no. Tänään on 22. päivä helmikuuta 2012 ja on efektien tekoaika. Tästä tulee mahdollisesti hienoin maanjäristysimurin, mikähän toi nyt olisi, keskusyksikkö. Ikinä. Niin, mutta en mä tiedä, kyllä siinä yhdessä urgualaisessa taideelokuvassa vuodelta 1947, niin siinä oli ehkä siinä saattoi olla hieno. Katsotaan tänne parvekkeen. Täällä on tämä itse maanjäristysimuri. Jossain se siellä on. Näittekohan? Joo. Ja siitä vaan juokset, mä teen tähän tämmösen helvetin hieno. Nyt mä saan pistää paras kameraa jo sinne, mitä oot kuvannut käsi. Ajo! Ajo. Ei mahauta. Joo, just tommonen. Joo, tommonen. Pohkeitten puolelle. Tosta näin. Joo. Sillä tommonen me otetaan. Onko se hyvä, että se patsas näkyy siinä oikealla? Ei, mä katsoin tuon rajan. Pitäisikö sen kävellä vähän eteenpäin? Mä voin ottaa. Kyykit vähän se siinä. Joo, hyvä. Ihan kiva video. It feels good, yeah. Pitää skarppi tosiaan näihin neulosin, koska mä tähän kuvaan mä halusin 3 metriä. Ajo. Joo. Joo. Mennä vielä eteenpäin. Siis tuleeko tästä oikeesti tuohon elokuvaan kuva? Se niinku kertoo oikeesti, että tällainen niinku pallosymboli hajoo siinä. Että millan jalkojen. Että maanjäristyksellä ei niinku... Se, kun tää ei oo maanjäristys, tää on näsinne, vaan se kertoo siitä, että maanjäristys on päättänyt, että tää Anna on sen nainen, se on se, ketä raiskaa, se ei toi näsinne olla. Että se murennuttaa ton näsinne olla sen jalkojen, se ja sen jälkeen heittää tän raiskauskuvan. Ja Villen vastaus. Sieltä tämä kuvastaa niin tämä. Sanoin niin. Tämä kuvastaa feminiinisyyttä. Ei suinkaan vaan, kun tämä niin aikamme modernin ihmisen ahdistusta tässä finanssikriisin paikassa. Ei unohda toi muuta. Joo, pidetään toi toinen. Mitään tekemistä kyrpiä.